Terve vaan kaikki, Mikko tässä, ja nyt vähän päivitysvideota, koska on ollut hiljasta. Elikkä tässä ihan muutama päivä sitten meikäläinen sai uudet koneen osat. Mä uusin melkein kokonaan mun tietokoneen. Niin kuin oikeastaan näytti, se on ainoa, mitä mä en uusinut. Mikä tarkoittaa sitä, että mun piti totta kai asentaa kaikki uudestaan. No, mä oon saanut, niin kuin huomaatte, Elgato sun muu pelittää, kaikki softat sun muut löytyy, ja whiteita mä pystyn jatkamaan sitten mahdollisimman pien. Mä varmaan tänä yönä kuvaan sen pätkän, kun mä tutkin sitä toista rakennusta, ja sitten voidaan sen jälkeen edetä tarinassa ihan suoraan. Mutta mulla kävi mosavirhe. Siinä kun mä vaihoin ne kaikki osat ja niin kuin asensin Windowsin uudesta. Dead Spacein ja Vampire the Masquerade'in saveit on fucking gone. Niitä ei oo enää. Mikä tarkoittaa sitä, että mulla on pikkasen hommaa päästä takaisin siihen, mihin mä jäin. Dead Space nyt niinkään ei oo iso juttu. Mä pelasin sitä eilen jo eteenpäin ja jos sä vaan pidät shiftin pohjassa ja juokset, niin mä pääsen tosi nopsaa takaisin siihen, mihin mä jäin. Mut Vampire the Masquerade onkin eri juttu. Se on ollut pitkä projekti, ja tää on taas yksi mutka matkassa sen suhteen, mutta ei huolta, se kyllä jatkuu. Mä aion pelata siihen asti, mihin mä jäin. Onhan mulla sentään walkthroughin YouTubessa, mitä katsoa, että mitä tarkalleen mä oon tehnyt. Ja mä yritän tehdä kaiken mahdollisimman niin kuin samalla tavalla, että meillä on suurin piirtein sama tilanne sitten, kun se jatkuu. Tosiaan, tää oli tää tilanne, ja mä yritän saada teille lisää videoita mahdollisimman pian. Mä varmaan haluan yrittää ainakin ensi vuoden alussa sitten kans vaikka striimailla pikkasen, kunhan nyt niinku kaikki nämä kiireet sun muut loppuu ja saa niinku tämmösiä järkeviä vapaapäiviä, milloin viittii striimata. Se on tää joulu erityisesti asiakaspalveluhommissa, niin se nostaa kiireitä, voitte varmaan kuvitella. Mut joo, en oo kuollut minnekään. Sori. Mä inhoon itekin sitä, kun on niin epäsäännöllisesti niin kuin upattavaa, etenkin kun on sarjoja, mitä porukka tykkää katsoa. Mut silti suurkiitos kaikille kärsivällisyydestä ja siitä, kun ymmärrätte. Kaljakamuille myöskin on tulossa paljon uutta tavaraa. Että tällä kanavalla on nyt ollut pikkasen hiljaisempaa ja kuivempaa viime aikoina, mutta Jere editoi ja mä olen editoinut, niin meillä on läpipeluja siellä. Se linkki on sitten tuossa kuvauksessa. Että sen verran vaan halusin kertoa. Jos kiinnostaa vielä, mä voin tässä totta kai sitten kaikille teille tekniikoille siellä luetella, että mitä osia mä ostin. Elikkä mun näyttis on se, mikä säilyy, se on GTX 1070 Founders Edition. Sitten prosessoriksi mulla tuli Ryzen 7, 1700, cooleriksi mulla tuli, katsotaan, se oli nestejäähy, mikäs piru vie sen nimi oli, se oli Cooler Masterilta toi Master Liquid Lite 120, ensimmäinen nestejäähy, mikä mulla on koskaan ollut. 16 giga DDR4 RAMia 2400 Hz, ja sitten emona, mulla on MSI:n B350 Tomahawk. Ihan vitun hieno, siinä on ledejä ja se on mustapunainen ja se on tosi edgy. Ja uusi kotelo totta kai, se on semmonen, missä niinku mielellään säästi. SSD-kovalevyä mulla ei ole vieläkään, mikä on kyllä semmonen, mikä pitäisi jossakin vaiheessa hommata. Mutta joo, nyt kun nämä uudet osat on, renderöintinopeus totta kai kasvaa, mä pystyn pelaamaan pelejä vielä paremmalla FPS:llä ja en tiedä kuinka paljon te tuutte sitä näkemään, mutta ainakin meikäläisellä on paljon hauskempaa nyt renderöidä ja kuvata, etenkin tietokonepelejä, koska nyt sitä tehoa on niin saatanasti tässä mun koneessa. Mutta ei mulla sitten muuta, jos nyt ei ennen joulua nähdä, mä toivon, että nähdään ennen joulua. Niin kuitenkin varulta, niin oikeasti tosi hyvää joulua ja hyvää ja onnellista uutta vuotta kaikille. Ja jos ette juhli joulua, niin hyvää mitä ikinä vietättekään. Hyviä pyhiä ja niin edespäin. Ja ulkona on aika liukasta. Siellä on loskaa, siellä on jäätä, siellä on molempia vähän niin kuin vuoron perää. Olkaa varovaisia, älkää ajako ojaa, älkää kaatuko maahan ja pitäkää itsestänne huolta. Kiitos paljon ja morjes!